んですよね。Se on tuossa rekisterissä, 28. Entinen omistaja oli kuulemma Leo, 28. Joo. Siitä tämä juontaa tämä rekisteri. Toivon sen ehdolla, tämä oli. Menee tuonne tuo kuitenkin. Eihän tämä nyt sitten kuule, se on kraana. Polttoaineella. Tämä on kato tankki. Ei no, se on raana. Ja kun se on sisältä joo suljettua, niin se on. Perkele kyllä hieman. Tuleeko väistetään?